Moi, tästä on kaikki ja me täällä pelataan tämmöstä peliä kuin... No tuossa nyt se lukee, eli PTD5. Mihin mennään tuohon kiihdytysrataan? Se olisi ehkä... Tai siihen pääkallomaahan. Mennäänkö siihen? Tämä, eli tää Joel on tässä aika hyvä. Mennään keskitasolla. Ei lähdetä kuitenkaan millään hardcorella vetämään tässä. minä. Siis tämä tarkoittaa... Mä muistan... Kummas niin sai 30 000 rahaa alussa. Mennään tähän keskitasoon, koska ottakaa, tää voi vähän räppistäkin. Mutta koska mä en tykkää... Mä en oo pelannut tätä yhteensä kuin jotain 3 kuukautta. Ei, mä kyllä täällä. Mä yleensä vaan, mä en jaksa. Mä niinku vihaan tätä. Mä yleensä vaan laitan tohon noin. Mä luulen, että ne menee tuolta tolleen ja sit tuolta noin. Niin mä yleensä laitan tohon. Joel on tässä aika hyvä, sillä on kaikki täysillä, paitsi se ihmeen sopimusvene. Siis mulla on niinku... Kaikki täysillä, paitsi tää sun apina-upotus. Tai toi vika. Tässä on kunnon musiikitkin. Siis yleensä mikä kannattaa alussa on ottaa tää banaanifarmi. Ihan vaan sen takia, kun sä saat koko ajan rahaa ja molemmat on siinä viisin. Mä ehkä sen viereen laittaisin tän alennus. Mutta en mä nyt laita. Alentaaks tää? Joo, kun se on vieressä. Mä en ois tiennyt sitä. Mä siis vedä... Noniin. Me saatetaan tehdä myös yhden toisestakin pelistä tässä samassa videossa. Mikä se peli? Joku Glowhockey, se oli semmonen kaksintaistelupeli. Tai yksin. Niin, kaksin tai yksin, mutta me pelataan nyt 2, jos me sitä pelataan tässä videossa. Niin me tehdään silleen, että se on semmonen peli, se on niinku ilmakiekkoa. Tai se on. Niin se on ilmakiekkoa, mutta vaan niinku tabletilla. Tai pelataan niinku tabletilla. Koska Joelilla on tabletilla aina parhaat. Yleensä minkä mä sanon, niin mikä kannattaa ostaa, niin on tämä. Mä käytän sen takia tätä, se ottaa näitä, niin mun on turha siis painella, paitsi noita. Mutta on oikeesti hyvä, kannattaa joskus. Siis sitten, jos haluaa alkaa, kun nää kovenee nää kierrokset, niin yleensä kannattaa laittaa sukellusvene johonkin tähän kohtiin. Päivitä tätä alempaa. Siitä tulee, kun päivittää tän ja... No nää kannattaa ehkä tän vielä yhden kanssa. Niin silleen, että 2 päivittää tosta ja sit tosta niinku loput. Mutta mä ehkä suosittelen enemmän, jos te aloitatte vasta, niin käyttäkää ehkä näitä ihan alussa, menkää ekaan tasoon, käyttäkää näitä ekoin. No toi on ihan hyvä, mulla on toi ninja, ninjaa kannattaa käyttää tosi paljon, se on oikeesti ei hyvä. Ei se nyt kauhean hyvä. Mut täysillä se on ihan hyvä. Niin tää palaa. Yleensä kun tää on, no jossain saa 900 kun toi maksimilla. Mutta jos mä kerron, että tai ylempää ehkä. Tai alempaa, en mä tiedä. Alempaa pitää. Siis mä ehkä, no mä voin tän, mutta tää tarkoittaa, eikö banaanivaltio? Eikö se ylempi oo parempi? Joo. Kannattaa ylempää päivittää. Paitsi tossa alhaalta voi tietenkin tohon 2 sitten. Niin, kyllähän tääkin on hyvä. Tässä tulee silleen, että sä pystyt aina pitää pitkään sitä ja sit ottaa hyviä rahoja. Mä nyt en jaksa laittaa tätä. Kohta mä kyllä alan, kun menee 3. Mä haluan nyt saada nopeasti, mä saan rahaa. Niin, koska sitten kun sä saat rahaa, niin sitten saat päivitetty enemmän kaikkia. No niin. Noi rautaset toi muuten, ne kestää pelkkiä pommeja.
Banaani, appelsiini, MLG. No niin. Wizardit toimii niihin. Joka on. Ja mä käyttäisin enemmän tätä alempana. Mäkin. Seuraavaksi mä ostan, toi kannattaa pallistun. Upotaja tuo. Mitä mulla on mun puheessa? Mä en osaa sanoa pallistin ohjus. Pallistinen. Eli mun tarvii olla 49, että mä saan ton auki. Tää voi vähän, Elikkä yhden. tää voi vähän ratista kyllä, mutta en mä nyt tiedä miksi mä heitän. Joo, sä tarvit yhden tommosen enää, niin se on 48 ainakin mun mielestä. Vähän? Niin, eikö se ole 48? Joo, kai. Mm. Tää voi ottakaa ihan netti, tää voi vähän. Siis niinku... Mä nyt jaksa kertoa. Ei tota kannata. No toikin on hyvä, mä voin sanoa, että se on hyvä. Mä ehkä suosittelen ottaa tän, koska tästä tulee se... Feeniksen isku. Niin, Vai se tai Feeniksen se. lintu. Miksi mä teen jotain koko ajan mitään? Niin toi Feeniksen. Se maksaakin. Miten se maksaa 5 tonnia? No se maksaisi vähemmän, jos mä laittaisin tähän. No niin. Ihan hyvin menee, ollaan kierros 38 ollut. Aika hyvä. Mä alan sit päivittää näitä koko ajan paremmaksi. Nyt kattokaa, toihan oli äsken jotain 14 000, niin se halpenee aika paljon. Niin halpeneekin siis. Toi on hyvä juttu. Mä haluan myydä ton. Mä ehkä ostan tällä kertaa, kun moni sanoo, että älä osta ikinä tätä ekaa apinaa. Mutta kun mä ajattelin, niin mä ostan nyt... Takapuolta. Niin, tää on hyvä. Niin, koska se tuhoaa noita klooneja tosi paljon. Ja rauta siitä vähän tärkeää. Ostaisko siinä? Osta vaan. Ei se ole 5 tonnia. En mä ihan pian. Oli ton koskaan. Koska tää on ihan lähellä. Tai joo. Tarvitsen, kun tätä pitää painaa tuolla ja sit vasta laittaa tuolta toi. Tässä on ihan kivasti rahaa kuitenkin. Mitä mä suosittelen on superapina. Joo, sitä mäkin vähän veikkaan. Ja sit on noikin. Ja helikopteri. Muistatko silloin, kun sä laitoit helikoptereita pelkästään tonne sivuun? Ja tänne. Niin. Onko... Niitä oli vaan niin paljon. Ja sit niitä tai joo, laittoi näitä. Tai näitä konetikka-aseita. Näitä siis. Laittoi tätä varmaan jotain... 5 ehkä. Enemmänkin. Jotain 10 varmaan semmosia sitä ihan vikaista laaserinjuttua. Ja me päästiin sitten siihen johonkin 100 roundiin kyllä. Ei siinä mikään hätä ollut. Se oli kyllä aika ollut. Mut pitää alkaa jo laittaa hyvin. Ja siis tää kovenee aika pahasti siis. Mut 50 roundilla alkaa tulee, mitä ne oli, punasiako. Ja sit oliko se 80 roundilla tulee vihreitä? Vai millä? Nyt kannattaa alkaa kovenemaan, koska täältä oikeesti nyt alkaa tulla kovia. Ja tästä sä... Oliko se ylempi? Lasertykki. Joo. Lasertykki. Pitäisikö jatkaa? Vapaa. Katsotaan sitten video. Kauas tää video kestää nyt? 20. Ei, video kohta 2. Ei kun tää video on kestänyt 9 minuuttia. Mä en tiedä keretäänkö me sitten. Tästä Tai sit me tehdään tää pätkässä. Niin. Me heti jatketaan. Tylsää. No ei tsekkaa nyt niin paljon. Ei sulla riitä vieläkään manitsi. Peli päättyy. Kierroksella 40. Rip. No pelataan me nyt sit siitä Glowhawkia. Mä en oikein tiedä, kun ei se oo kauhean hyvä. Okei.
Miksi tässä on ääni? What? Mikä tää on? Kerää palkkio. Keräs. Se on tommoista. Mikä? What? No, miksi tässä ei tule ääntä? No. Mikä vika tähän tulee? Hei, mikä tää on tää? Rahaa. Nice. Niin jäkin. Tule takaisin joka päivä. Se on Dial Reward. Mitäs tää on koronnit? Minäs kauppa. Ei, kattoko. Rähinöitsijä. Teräksen kova. No, niin. Pelataan me sitä vielä sitä peliä. No me skipataan tämä. Me katsotaan joku hyvä peli tähän. Joo. Niin nähdäänkö? Me löydettiin tällä. No me tehdään tällainen video kuin lukko. Ei tämä peli kun Black and Blue. Aloitetaan alusta. On selvää. Saanko mä nyt pelata tän? Ei kun älä. No niin. Ei. Look and play. Ohjaan toista sormea. Älä. Oikeesti osutaan. Hei, älä. Tää menee vaan. Joo. Niin. Teppo tänne. Ei kun mä. No. No mikäs silleen? No, Teppo sä elät. Kiva. Nyt kato minne päin se Mm. No sinne. Ja taas juoksuu ja sit mä. Ja sitten... Ja äkkiä käänny. Äkkiä Teppo. Ja tuli Seppo. Tuonne. Käänny. Nyt minä tätä ohjaan tätä Teppoa. Seppo. Sinne äkkiä sinne oveen. Äkkiä. Mitä nyt taas? Teppo on taas täällä. Mm. Oho. Hello. Kosketus. Älä. Niin. Mä teen tätä toista. Kato näitä pilkkoja. Rock. Mites noi kää? Mitä ihmettä? Tää peli ei sovellu sit ihan mitenkään 3 vuotta. Joo, ei ehkä ihan 3-vuotiaille. No mihin ne katos ne sarvet? Arvaa mitkä ne sarvet oli. Vahingossa nielas ne ja sit ne tulee kakan mukana. Se nielas Ehkä. ne sarvet. Ehkä, joo. Ja sinne... Sen sarvet on kolikkoja. Onko se nykyään kolikko? Menee Hei! Seppo! Kävele nyt nopeammin hidas. Meidän pitää lopettaa tää ihan just, jos me vedettäis tää pätkässä. Niin. Koska jos tää on joku... Mä tiedän mikä tässä on joku aikajuttu. No ihan vähän. Tästä tulee kuitenkin vähän pitkä. No niin, laita nyt jompiku. Älä laita. You don't. You do. No. No. Mutta tässä on
Eli Meidän pitää nyt lopettaa. Joo, moikka!